een stukje pesten bouwen. Pitää Janila kiristää. 160. 401 Janila. Ja tässä. 407. Jäikö yh? Ei vaan iso. Mä oon niin pieniä. Vaihtakaapa puolia, niin tulee JPEG:kin kuvaa. Näkyy juoksutekniikkaa. Neljäkyt on pakko mennä rikki. Juokseeko JPEG:kin 40 minuuttia? Huopa väliaika. 20.05. 106. Ite! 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 Joo. Mikä oli tilanne? Älä takka! Älä takka! Minä mä sanoin aamu. 168. Ai niin, mitä sä? Kato, niin on harakaita. Nyt alkaa JPEG:llä tekemään tiukka. Kalaita! Oli jo 3 metriä äsken väliä, vaan nyt se kyllä imi sen kiinni. Kyllä, ja huopa, mikä tilanne? Älä anna JPEG:lle periksi! Ja Jani ei höllää yhtään! Nyt näyttää JPEG:lle hyvälle! Paljon Janilla sykkeet! Alkaa olemaan tosi kysseessä! Älä häirihe, Janilla on tosi kysseessä. Jani! Äläkää häirikkö. Jani. Missä Jalja tulee tuolta? Mikä tilanne? 2 jäljessä. Ja syke? 174. Sitten sulla on iso.
Minä tulen talokuntaan. Ei. Joisen! Kato minä Joisen. Kato heti! Kato äkkiä! Mikä tilanne? Kolme Eera. Iskisin Jippe, nyt ei kato enää luovuttaa. Ja pieltä. Meni ihan alle. Saanko vaan ajat? Aika tarkka. Ei se sun kamera tarvitse. Tasa on 40. Tasa on 40. Pitääks laittaa kauemmas? Joo. No nyt saa selvä. Kolmastoista. Häh? Kolmastoista. Kolmastoista. Otatpa, kun tulee kohta tiepät. Ei tuo ei pidä paikkaa tuo aika. Tuo on väärä aika. Hetkinen. Tuo on väärä. Ei. Tuossa. Ota. Joo. No, se oli ne aikaa siinä. Maksimus keskisyke. No se oli muutama sekunnin alle 40. Oli. Harmi tullut maaliin tuloa kuvattua. Jani! Jani! Alle 160 sykkeellä meno. Talumatka oli vähän reippaan. Sykeyttä piätelle, eli olisi pystynyt mennä luempaakin. No en tiedä, olisiko sitten loppujen lopuksi, mutta sykerajana oli 160. Joo. Mikä? Mutta ettei se ole väsyneen olonenkaan. No, kyllä niin jälkeen se painaa.